No niin, tervetuloa tänne 28. päivä 10. Täällä on kisat. Tässä hallissa on 8 kenttiä. Tähän pääkenttä, tai miten nyt sanon, tässä on 6 kenttiä. Sitten tuolla nurkassa molemmissa päässä on 2 kenttiä, niin saahan nähdä, miten mä saan, jos mä saan edes yksi kameraa tänne, niin olisi hyvä. Olisi hyvä. Joo, mä haluan saada ainakin yleisölle päin yksi kamera. Ja sitten tuolta katsomasta tänne päin yksi kamera. Olisi hyvä. Joo. Kuvanjake on mukana. Terveisiä sinne.